että alkaa 10 tonnia, on kyllä kovat kilpailijat täällä näin. Meillä on 2 kovaa naiskilpailijaa ja sitten meillä on 1 kova tommonen pop-rockimies täällä. Meni varmaan väärin taas täällä. No niin, mutta joka tapauksessa hei, täällä on sieltä Suomipopin iltapäivästä Artun parina kuvataiteilija Raakel Liekki. Moi moi moi! Moi moi moi! Mitäs kuuluu? No kiitos, oikein hyvä. Ei tässä mitään. Töitä. Niin, joo. Ja sitten me muistetaan sut oikein, mä ainakin erityisemmin siitä ohjelmasta, missä oli se, mistä sä sen pienen koiran sitten otit itsellesi Dooriksen. Kyllä joo, mun koira on tosi TV-julkis 4. Hurttaja Stara-ohjelmasta. Joo. Eli siitä ehkä Dooriksesta, tuliko siitä isompi stara kuin susta? No itse asiassa hetkeksi joo, mutta niin. Toi Tosi TV-julkisuus on semmoista hirveän haihtuvaa, että sillä oli semmoinen oma 15 minutes of fame, joka sitten meni, ja nythän sitä ei muista juuri kukaan, paitsi koira-ihmiset niin kuin sinä. Niin, ja sitten nyt muistetaan niin kuin sut ehkä vielä paremmin, mutta oothan sä tehnyt kirjoja ja sä oot tehnyt vaikka mitä, jos mitä. No, kaikenlaista. Ja nyt oot toimittaja Artun kanssa siellä iltapäivissä. Kyllä, kyllä. Huipputoimittaja Marja Kekkonen, moi. Moi, mulla on tänään kyllä tosi helppo sana. Aivan, Marjahan on aloittanut aina, että mulla on helppo, ja sitten nehän on siirtynyt historiaan, nämä trumpettikalat ja mikä iso pykimälintu vai mikä nyt. Huippuja, että kyllä jos sä nyt liikaa helpotat, niin me jäädään kaipaamaan niitä. Niin, aivan, joo. Okei, ei liikaa. Hyvä. Niko Helenius. Tervepä terve. Moi. Niko oli viime viikolla täällä myöskin. Jep, ja hauskaa oli. Oli tosi hauskaa, ihan ratkirjan mukaan hauskaa. Suorastaan. Voi olla, että se viime ohjelma tulee yölähetyksen. Niin, se voisi olla kyllä ehkä hyvä näin jälkikäteen mietittyneet. Joo, ja Niko on siis muusikko, lauluntekijä ja laulaja. Kyllä, ja mitä se, mikä se oli se virallinen, mitä sä laulat? Mä laulan tuossa mun yhtyessä Planet Fallout. Niin, mutta mitä? Niin, Planet Fallout, joo. Niin, sit genret oli, siis se oli sitä tanssittavaa pop-rockia. Niin. Semmoista kevyttä rockimusaa. Ja Raakel, ole hyvä ja näytä se sana ja sitten, jos sä kysä sitten kysymyksen. Näytä silleen mulle tänne kanssa, kun mulla on hyvä tietysti tietää tää. Tämä on siis... Okay. Tämä on siis kulkuneuvo, mutta sanaa käytetään myös kuvaamaan tietynlaista vähemmistön edustajaa. Okei, ja Marja. Kulkuneuvo ja vähemmistön edustaja. Joo. Tämä on ehkä helppo. Johtuuko se siitä, että mä tunnen Raakelin? Niin, se voi olla. Sen arvaamaan aika hyvin, mutta kulkuneuvo, joka myös kuvaa vähemmistöä, niin mä sanon kyllä, että rekka. Okei. Mulle tuli ensimmäisenä mieleen jostain syystä mopo. Mm-hmm. Mä oon kuullut, että mopoksi on kutsuttu jotakin, joitakin ehkä mahdollisesti. Tai ainakin joitakin voidaan mopottaa. Niin. Mä vastaan mopo. Selvä. Okei. No niin, ja sitten jännityksellä odotamme, mitä Marja kysyy. No niin, ja sana on tässä ja vihje kuuluu näin. Väsynyt ja varma, elintärkeä porkkanalle. Okei. Mikä on väsynyt ja varmaa ja elintärkeä porkkana? Loistava kysymys. Vitamiini, ei. Väsynyt ja varma. Maa. Ai. No se on vanha ja se on niinku varma. Se on maa. En mä tiedä. Ei, se on varmaan väärin, mutta mä vastaan maa tällä niinku pikaseen. No en kyllä tiedä, mitä Marja tarkoitti, kun sanoi, että hänen kysymyksensä ovat helppoja tältä kertaa. Tämä on kyllä oikeasti, jos vertaa niihin aikaisempiin, niin tämä on selkeästi vähän helpompi. Mutta ei tämäkään mikään helppoa. Niin, no äkkiseltään elintärkeitä porkkanalle, lannote, multa, aurinko. Mikä niistä nyt sitten on väsynyt tai varma? Ne on niin kuin ihan eri paikassa nämä. Niin. Väsyneet ja varmat, kuten porkkana. Nyt täytyy sanoa, että mulla ei ole harmaata aavistustakaan, joten mä nyt sanon sitten vaikka aurinko. Niko, ole hyvä. Okei, eli tässä tulee sana. Joo. Ja kysymys kuuluu näin, että mikä yhdistää yhtä Suomen musiikillista vientitähteä sekä siivekästä eläintä? Rasmus, Him, mutta mikä yhdistää niitä ja siivekästä eläintä?
Ja Rasmuksella on ollut videossa esimerkiksi perhosia paljon, mutta en usko, että se nyt siihen mitenkään liittyy. Mutta mä nyt sanon perhonen, koska en mitään muutakaan keksi, enkä halua olla vastaamatta. Mulla tulee nyt, yhdistän vaan niinku siivekkäitä eläimiä ja musiikkia, niin mulla ei tule mitään muuta mieleen kuin hevisaurus. Selvä. Siinä oli se lepakko vai mikäköhän se oli, jolla oli ne siivet. Okay. Mutta onko hevisaurus ei taida olla meidän vientitähti? Mutta mun on pakko sanoa se hevisaurus. Oi, nyt mä en kuule kyllä itseäni, mutta toivottavasti kuulusin. Se oli sepä vastaus. Sitten katsotaan meidän tämän päivän kysymykset nopeasti ja oikeat vastaukset. No niin, Raakel. Niin, eli mun kysymys oli siis kulkuneuvo, mutta sanaa käytetään myös kuvaamaan tietynlaista vähemmistön edustajaa. Tän on vaan nyt sitten Marja tiennyt. Onko? Joo. Ei. Joo. Mä vastasin mopo. Miten se voi olla väärin? No kerro Raakel, mikä se vastaus on. No vastaus on tietenkin rekka, ja mä vähän itse asiassa räätälöinkin tämän Marjalle. Ja Marja, yes. Hän on oppinut tuntemaan sinua täällä toimintaan. Hyvä meidän tyttötiimi. Mutta... Hyvä Marja. Rekka. Ai niin, tarkoittaako tämä nyt sitten ehkä jotain rekka ja tyttöä? Kyllä, rekkikseen tässä viitotaan. Tälleen. Joo, Niko oli vaan mopolla liikenteessä. Niin, on nämä erilaiset vähemmistöt ja erilaiset kulkuneuvot. Joo, pitää putkilla olla vaan kaksi rengasta, että se niinku rekassa on aivan liian monta liikkuvaa osaa. Niin. Aivan, joo. Hei, sitten Marjan kysymys. Eli siis, tässä nyt tytöt saivat tonnin. Jes, hyvä Raksu. Pahus vielä. Hyvä Marja. Niin, eiku onnea tytöt. Eiku onnea tytöt, tietysti, sorry. Pahuksenmoisesti onnea. Oikein. Kierosti. Ja mun sana on tässä, ja vihje kuului näin, että väsynyt ja varma elintärkeä porkkanalle, ja sehän on naatti. Naatti. Siis te ette tiennyt? No siis, en tiedä. Eikö kukaan tiennyt? Loistava, ihan. Siis aivan itsestään selvä nyt, kun sä sanot sen, niin. Mutta ei harmaa taavistusta ollut. Ei, mutta ja aurinkoa kaikki tuli siellä rakennut. Kaikki maailman vitamiinit ja tuli mieleen kaikki. Joo. Vitamiinit? Ja sä, mutta oikeasti mä sanoin maa. No mä mietin multaa ja lannotetta niin. Ja aurinkoa ja vaikka mitä. Mutta eihän se porkkana pärjää ilman sitä naattia. No niin. No ei. Mutta hei, mikäs varma naatti? Mitä se tarkoittaa? No sanotaan, että mä oon ihan naatti jostain. Niin, väsynyt. Niin väsynyt, mutta ei, varma. Asiasta voi olla myös varma. Eikö se ole varma nakki? Ei, kun naatti. On ihan naatti jostain. Sitä eikä ole. Ei. Ikinä on kuullutkaan. Nyt mä takerun tähän. Siis missä päin sanotaan näin? En mäkään kyllä ole kuullut, että olisi varma, niin on naatti. No. Kyllä se on aina väsynyt. Tai joku kyllä se on varma nakki. Se on väsynyt ja joo. Varma. Niin varma nakki on kanssa, me ollaan Raakelin kanssa samaa mieltä. Mutta varma naatti, kun on joku asia varma. Joo. Nyt kyllä johdit meitä harhaan sinä. Pahainen tyypikko. Nyt voidaan sanoa, hei, joskus tälleen käyttää, että radiossa ollaan kuultu, että tämä on varma naatti, niin, että kyllä. Kiitti vaan. No niin. Asia on siis sillä selvä. Joo, kyllä. Uusi muotisana. Ja mitäs Nikolla oli sitten? Eli se on aika hyvä. No joo, mä luulin, että tämä on niinku semmoinen suhteellisen helppo. Et kysymys kuuluu näin, että mikä yhdistää yhtä Suomen musiikillista vientitähteä ja siivekästä eläintä? Niin sehän on Älä kerro! Mä oon aivan varma siitä. Anna palaa. Ärsyttävää, että mä tajusin sen just sekunti sen jälkeen, kun mun vastausvuoro oli loppunut. No. Mutta se on tietenkin sulka Rasmuksen, Laurin hiuksessa ja lintujen siivissä. Tietenkin, sehän on sen yksi juttu. Se on hänen päässään. Sä olit perhosissa. Ja perhonen olisi ollut kyllä aika hyvä, mutta sitten se olisi liittynyt ehkä niin. Niin on Rasmuksen vaikka. Videossa on ollut perhosia ja ihmillä. Mutta ja sitten hän on aina sulkia täällä. Mutta sulkahan on niinku semmoinen the-juttu sillä. Että on. Loistava kysymys. Aivan, jos just kun tulee pienellä viiveellä, niin sinä ajatellaan, että voi ei sentään. Potkasen kopin oven auki ja tulen täällä. Nyt lähden menee. Mua ei harmita yhtään, koska mä vastasin siis hevisaurus. Miten sä saat siitä hevisauruksen? No, mä kävin kattoa hevisaurusta ja siinä oli se semmoinen siivekäs, olikohan se sitten lepakko vai mikä. Ja sit se oli mun mielestä niinku ainut tämmönen, mikä yhdisti mun päästä. Mut se ei ollut vientituote vielä. No, ei vielä, niin. Niin ei, mut lepakothan... Voi olla, kato. Joku lapsiarmeijat pistää sen menee tonne. Niin, ja 69-aisithan on ihan lepakkoja. Ah niin, no ne on kyllä. Mutta siis kun mokaa, niin mokaa kunnolla, niin sitten ei harmita. Ei se harmita, kato, jos on silleen lähellä, niin sit harmittaa. Mutta jos ei ole siellä päinkään, niin se ei harmita läheskään niin paljon. Mutta on kyllä aika kivasti. Hei, Raakel on voittanut. Mitä? Oikeesti. Congratulations. Joo, sä voitit Raakel. Joo, en mä nyt tiedä monta tonnia, mutta ainakin jonkun tonnin. 10 000. About niin varmaan jo. Ja mitä tonneja? Okei, heippa. Ja sitten nähdään taas ensi kerralla. Eli jos nyt on torstai, niin sitten me nähdään tiistaina.
Kiitos paljon. Kiitos. Moi. Moi moi. Moi moi.